Jännittääkö sua hammaslääkäri? Mä oon hammaslääkäri Arttu Jaakkola ja otan potilaita vastaan Eberin hammaslääkäreillä kalastamassa. Hammaslääkärin jännittäminen on yllättävän tavallista ja jonkin asteisesta hammaslääkäripelosta kärsii jopa joka kolmas suomalainen. Tälle pelolle on jopa nimi, odontofobia. Hammaslääkärissä käymistä ei kannata jättää väliin pelon tai jännityksen vuoksi. Jos sun edellisestä tarkastuksesta on kulunut 2 vuotta, kannattaa varata aika tarkastukselle. Jo varausta tehdessäsi sä voit mainita, että sua jännittää tulla tarkastukseen. Sun ei tarvitse valmistautua tarkastukseen tuloon mitenkään erityisesti. Esimerkiksi jos sulla on nälkä, sä voit syödä. Tarkastus voidaan tehdä vaikka sulla olisi vähän ruokaa hampaiden välissä. Ennen kuin sut laitetaan tähän tuoliin istuun, me voidaan keskustella, mikä sua hammaslääkärissä käymisessä tai vastaanotolle tulemisessa jännittää. Me halutaan tehdä kohtaamisesta sulle mahdollisimman mukava. Ja tarkastus ei satu. Siinä käydään vaan läpi sun hampaiden kunto. Ja käydään yhdessä ne toimenpiteet läpi, mitkä auttais just sua. Varaa rohkeasti aika tarkastukseen. Helpoiten se onnistuu meidän nettisivuilla.